asiaa. Mun piti tarkoittaa, että mä menen tohon valintataloon kauppaan, tai siis ostamaan ruokaa Roskiksesta. Niin sitten mä sanoin, että mä menen dyykkaamaan osuuskauppaan. Mitäs tää kierretään? Kohti. Mä otan tän kyllä oikeesti mukaan. Älä ota. Ota! Miksi otat sen mukaan? Tää on kiehtova kuule. Anni kuule, pidätkö mun olutta? Mennään tänne päin. Mua vituttaa saatanasti. Tuun kotiin niin sitten kaikki miehet ja naiset ajaa vastaan ja ne menee töihin samaan aikaan. Mennään tosta läpi, tossa on tommonen urhea polku. Urhea on nokkosia. Tossa on nokkosia. Eiku ei nokka. Ai siinä oli nokkosia. Ei ne ollut nokkosia, ne oli niitten sukulaisia, semmosia muita vihreitä viherkasveja. Tässä on nokkosia. Hyvin saatana ne on nokkosia. Juokse. Ei, kato, ne ei osunut muuhun mitään. Ei niillä ollut mitään asiaa sulle. Kauhistus. Missä tässä on se valintatalo? Siis tuolla päin. Joo, sinne päin mennään. Oota, tippuu, oota. Miksi vitussa sulla toi mukana? Mä aloitan niinku, kun meillä on tämmönen sisustusprojekti mulla ja Annalla. Vittu saatanan polku. Sä vittu tiedät kuolevat kohta.